Tahtuu! Hyvä Elias ja maalle vaan. Nyt Tatu eteenpäin lähde. Koljeta vaan Joona, vie vaan! Maalilta kiirtomiehet! Vetää pois! Elias! Oi, hyvä Tatu! Hyvä! Vielä Joona peruta muutama askel taaksepäin. Hyvä! Joona taakse jää sinne yksi. Varo ettei tuu siitä. Ja Tatu kiinni siihen. Kiinni! Oi, hyvä! Hyvä peliä, kun tulee kattele taas! Luistimet jalkaa. Hieno oli! Hyvä! Petteri, no se ylös sä vaan sen. Pois! Elias, mene vaan! Loppu asti! Ei tuu Joona. Vielä saat! Aleks oma laita! Nyt Kori, Joona ja Ville seuraavaksi jos tulee katto, niin lähtee. Koko ajan käynnissä. Ei yhtään päästä laitojen kautta. Ei yhtään tullut sieltä tuon keskellä. Mari, kukaan tuolla kossa. Ei yhtään. Miten mun pitää mennä tuohon lastelle, mutta silloin ei saa olla yhtään riskiä, että punainen pääsee läpi. Laitojen kautta. Jos ei ole laitoja, niin tehdään vetäkää yli laidat. Hyvä. Elias, tuu vaihtoo. Eetu, vaihto. Joona, peruta, nyt on käsissä. Sen jälkeen voi taas Peruta ensin vielä vähän, ettei pomppaa yli. No. Ei, anna tuolla maalissa. Riittää, katso, pitää koko ajan katsoa. Lasse pallo! Loppu asti! Emmanuel, noista tehdään! Ja Lasse saa. Ori, vaihto, leffu! Hyvä. Viime panoja perä. Hyvä Joona, hienosti. Ja mene! Hyvä. Edellä vaan. Joona, laidan kautta Ville. Ale leve! Alemmas vaan! Laita pitki ylös! Emppu maalille! Hyvä, Emmanuel. Pojat! Hei, Ville juoksee! Hyvä! Ohi! Takaisin alas, Joona, nopee! Alas täysillä, miehet kiinni! Vielä vaan Akseli! Hyvä! Oi! Nyt on Joona sun. Hyvä. Julius vaihto! Jeppu ei sinne! Pallo pois! Hyvä Petsku, anna mennä! Nyt ajot alas nopeesti, ei Jeppu vuode. Vielä kiinni! Maalilta kiinni kaverit! Hyvä! Miksei syöttänyt? Hyvä yritys oli, hyvä! Ika ja Ville! No se jää siihen. Hyvä. Hyvä Petteri! Nyt Emmanuel loppuun asti! Elias, älä mene sinne reunaan! Hyvä Ode leve! Elias, oma laita! Lasse! Mikael heittää! Ville! Ja täältä Oden kautta. Rohkeasti vaan! Oma paikka Ville nyt tulee tuolta vasemmasta. Alaspäin Elias! Alaspäin jo! Mene vaan! Ite! Hyvä! Pallo pois! Ota! Julius tiukkana nyt! Ei sitä ole. Heitä tuolla heti. Pallo eteen Elias, nyt väistää! Pois vaan Elias, hyvä! Laidan kautta. Varmasti. 3. Nyt Krisu maalille! Hyvä yritys oli, hyvä yritys! Elias, tuu hakee. Joo, hyvä. Se vaan. Pelaa! Meillä on. Ode heittää. Tatu lähe jo. Lähe! Ei sulla pilli. Päälle. Anna mennä. Ilma Ode. Oi ja sit ohi.
Hyvä Tatu, ja nyt mennä ohi! Noin! Isu päälle! Maalilta kiinni, maalilta kiinni! Hyvä Tatu! Ville, taistele! Älä päästä Ville! Painetta! Loppu asti! Älä pelaa Emmanuel! Vielä Ville siinä vaan! No, alaspäin Ville! Joona, tuo ite vaan! Risupia mies! Pitää juosta! Tästä ekas pelissä enemmän. Noin, hyvä oli! Hyvä Joona! Oi! Hyvä Joona! Ylöspäin lähdetään siitä menemään. Kiinni Julius! Kiinni, hyvä. Uudestaan. Risu heittää. Ville takana! Aksu jää vaan ylös. Hyvä, kuljeta vaan Joona. Tuo vaan. Aksu on keskellä. Elias, ota. Hei! Missä Rasmus on? Hyvä Joona! Uistetaan. Ei yksi pallo liikkeelle. Ja perä. Hyvä Joona! Eetu vaihto! Sinne voidaan pelata. Siihen missä se oli, niin sinne ei voi heittää. Pelaa! Ei se näe tuo mitään tuo kaveri. Miksei voi syöttää? Hyvä yritys oli. Paikka oli taas. Ja takaisin puto alas Joona. Tatu maali eteen, sieltä tehdään maali. Kato tuomari kello jo välillä. Kolmas katso.